Joku kerran tälläsi ton kasetin päällä, niin pak kuunnelle nyt. Ja muutkin kotolaiset saa kuunnella. Lapsukaiset, miehet ja naiset, sukulaiset, naapurilaiset, paikkakuntalaiset, ulkopaikkakuntalaiset, maalaiset ja kaupunkilaiset ja ulkomaalaiset. Jos on ruottalaisia, niin sanotaan taalas ja venska, ja tanskalaisille veelase tanska. Ja älkää murehtiko. Jos teillä on ollut jotain vaikeuksia tänä aamuna, niin kyllä oli, kuulkaa minullakin. Ja oli sitten oikein monenlaisia vaikeuksia. Ajatelkaa nyt. Kylpyhuoneessa kun ailin partaani kaikessa rauhassa ja katteli kuvani siitä peilistä ja sanonkin sille peilikuvalle, että jos mies ei paina 100 kiloa, niin se on riisitautinen. Ja sanon siinä sitten vielä, että tossa peilissä on 100 kiloa dynamiitia. Niin se hävytön vaimo aukas kylpyhuoneen ove ja sanoi, että mutta niin onnettoman lyhyt sytytyslanka. Että mitä se silläkin tarkoitti. No kai se johtui siitä, kun sattui olemaan noita kaikennäköisiä muitakin vaikeuksia. Minä olin tässä 2 kuukautta kotoa poiskin ja tulin menneen yönä 3 aikaan aamulla kotiin, niin arvakkaas mitä. Vaimo istui sängyssä, siinä oli semmoinen sininen kaunis yövaita päällä ja uudet tikoripset oli tuossa silmillä ja räpsytteli silmiä niin kuin olisi kottaraisparvi lentänyt telefonilankalla ja sanoi mulle, että mitä sä nyt kotiin tulet? Minä sanoin, että se on mukava, että aviomies tulee 2 kuukauden poissaolon jälkeen kotona käymään. No onhan se mukavaa, sanoi vaimo, mutta pitää nyt etukäteen sentään ilmoittaa, että herra on tähden, kun tulee keskelle yötä ja pelottaa tällä tavalla, että kun ei ilmoita etukäteen yllättää, se on kamalaa, se on vielä kamalapa, jos se ei yllättää. Kun ilmoittamatta tulee ja yllättää, kun taas yllättämättä tulee ja ilmoittaa, ja kun ei ilmoita ollenkaan eikä yllätä, se on viekamalla, jos taas yllättää, ja sitten se puhuu näitä yllätysasioita pitkään. Ja minä menin kaikessa rauhassa vaatekomerolle, kun tämä oli tuttua tarinaa mulle, ja ajattelin, että tälleen yöpairan päälle, niin sieltä niin arvakkaus mitä. Ihan vieras mies seisoi siellä vaatekomerossa. No eihän minä hiljainen hämmenen osannut muuta kuin seistä suu auki siinä komeron vieressä, mutta sitten kun minä näin, että silloin oli mun yöpaitani päällä, niin minä sanoin sille, että no ehtoota nyt sitten. No se sanoi mulle kanssa, että ehtoota vaan, ja pani päänsä ulos sieltä komerosta. Mä näin heti, että oli tutun näköinen, ja sanoinkin, että anteeksi, mutta ollaanko me tavattu herran kanssa ennen kuin herra on noin tutun näköinen? Niin se mies sanoi, kyllä. Viime yönä, että seisotte hänen vaatekomerossa. Niin, mutta mitäs me näistä surraa? Kuulkaas, kun mä pläinän, tuossa tulee semmoisen soiton, että ette ole ennen kuullut, ettekä tu kuulekaan, niin paitsi jos kellaatte tätä nauhaa taaksepäin ja päätte kuulellen uudestaan. Joo, sanoi toi Mäkinen tuolta Porista, että tällättäisiin tähän enempi niin kuin semmoista soiton puolta. Muuten menee koko firman maine. Minä sanoin, että kuinka sen takia menee, jos soitetaan tai ollaan soittamatta, niin no hän sanoi, että mä olen kuulemma käyttäytynyt niin huonosti, että on tuupannut kottikärryä 30 minuutin jälkeen keskellä toria. Ja minä sanoin, että no mitäs pahaa siinä on, niin sanoin, että kyllä siinä niin vaan pahoita koko firman maine menetä, kun kottikärryä tuuppaa keskellä yötä siellä, että se on sitten kamalaa, niin minä sanoin, että no en minä tiedä sitten, kuka tässä on väärässä, että kun itse sanot, että sun täytyy päästä kotiin konstilla millä hyvänsä. No kaikki taas ei tietysti pääse kotiin. Mä kattelin tuossa puistossakin aamulla yhtä miestä, kun oli kontalansa siinä korvamaassa ja takapuoli pystyssä ja 15 astetta oli pakkasta varjossa ja 2 mummua seisoi siinä vieressä ja jutteli keskenään ja minä sanoin niille mummulle, että anteeksi nyt rouvat, mutta onko toi mies ollut kauankin tuossa polvillaan korvamaassa, niin ne mummut sanoi, että ei he sitä aikaa ole katsonut, mutta kyllä he tässä 1,5 tuntia jutelleet, että kun heillä on niin kauheasti puhuttavaa, kun toinen oli käynyt katsomassa sairaalassa tytärtään, kun se oli jäänyt auton alle ja